One guess who? Who never starts an argument? Who never shows a bit of temperament? Who's never wrong but always right? Who never dream of starting a fight? Who gets stuck with all the bad luck? No one but Donald Duck. Kortsuja paketillinen. Vain nyt 6000. Kyllä. Onks mulla yhtään kortsuja? Ei ole yhtään. Ei meilläkään. Mutta hei. Lähti tuoda perse, okei, joo. Joo. Voi vittu. Kuka herätti mut kesken pornounien? Voi vittu, penikat. No sekaisin kaikki. Appa, kato, mulla on kirja sulle. Mitä? Mitä vittua? Pornoa, persettä, munaa, 6 tonnia. Voi saatanan penikat. Mä näytän rahaa kumminkin. Täältä tulee kolikoita, ottakaa koppi. Yksi tänne. Haha, vitun paska. Rahat tänne. Kling kling. Homolan pankki. Okei. Klaps, klaps. Klaps. Olen avela poika. Klink. Ei, vitun paska isä. Mitä näkyy? Vittu mä menen nukkumaan. Hei. Kling. Oi vittu mitä homma.